painotuksessa 70,8 kiloa. Hyvät naiset ja herrat, Toni Lihamestari! Hyvät naiset ja herrat, maamme laulu. Oi maamme Suomi, synnyin maa, soi sana kultainen, ei Laaksoa, ei
asuin ylhäällä. Ja... Hyökkää omalle tasolle. Jättä ilmaa! Nyt Iri vittu hakkaa. Tee suoja, kun me joudutaan. Ammotaan niille yöne! Kokeile vaan! Tämä Toni! Ärjää! Jyri, älä purkoo! Ja mennään mitään.
apuus tässä kehässä neljäs erää.